Itse asiassa olen salamurhaaja. Joku pyysi minua tekemään työtä tänään. Oletko Taiwan? 这是正确的。 Haluatko meidän tappavan Kiinan? 是的，因为它，我不能安安稳稳地生活。 Sain sen. 谢谢芬兰，奖励是多少？ 12 miljardia dollaria. Älä tapa. Sinun on vaikea maksaa tätä summaa, ellet lainaa rahaa Kiinasta. Kun tapat, sinun on oltava valmis hintaan. Mutta hän on poikkeus. Perkele. Tätä viinaa ei kutsuta vodkaksi. Se on koskenkorva. Suomi on seikön mekka. Perkele, perkele.